mä keksin tällaisen niinku top 3 jutun, mitkä on niinku mulle 3 niin sanottua tärkeintä ja parasta asiaa minun mielestäni. Ja niin, ja siis heippa taas. Ja niin, ja siis tervetuloa kuuntelemaan taas makua. Ja nyt mä kerron sitten mun top 3 listan. Ja ehdottomasti top 1 on siisteys. Mun mielestä kaikki löytyy paremmin kuin esimerkiksi se on ikioma-huone ja kun esimerkiksi se ikioma-huone on kondiksessa. Eli sekaisesta huoneesta on paljon vaikeampi löytää tavaraa kuin siisteistä huoneista. En tajua vain sitä, että joskus siivoaminen kammotti, tarkoitan sanalla kammotti niinku sitä, että siivous ei ole ollut kiva enkä kykenisi siihen, mutta nykyään se on ihan niinku kivaa siivota silloin tälleen ja pitää tavaroita kondiksessa ja kunnossa. Sitten ehdottomasti mun top 2 on lemmikkejä kanssa oleminen. Eli mä tykkään, kun ihmisillä on eläimiä, joita he rakastavat. Se olisi päin mäntyä, jos ihmiset ottavat eläimiä ja vain rääkätäkseen niitä. Siis minun mielestä sellaisia ihmisiä pitäisi olla enemmän, jotka niinku rakastavat eläimiä ja fanittavat niitä. Ja sit mulla on tietenkin top 3, eli viimeinen top, mistä mä tykkään kanssa, ja se on sitten aktiivisesti blogiin kirjoittaminen. Eli minä tykkään, kun maailmassa on ihmisiä, jotka rakastavat blogiin kirjoittamista ja tykkäävät blogata. Se on ehdoton top juttu, myös kun kirjoittaa aktiivisesti ja säännöllisesti, niin minä tykkään lukea postauksia. Eli sillä mä tarkoitan niinku sitä taas, että eli se esimerkiksi sä lukija tai kuuntelija tai katsoja, mikä oletkaan, niin kun nyt teet mitä vain mun blogiaan, katsot nyt blogiaani, että sä voisit hyvin tykätä niinku kirjoittaa blogiin, mutta sun ei tarvi niinku silleen, että ei koko ajan ei tarvi, eikä mun mielestä saiskaan kirjoittaa blogiin niinku joka päivä, esimerkiksi 2 kertaa tai joka päivä, kun sitten sulla niinku loppuu innostus ja niin edelleen. Ja sitten se on vaan niin tyhmää. Jotkut ihmiset, esimerkiksi mä, tykkään lukea paljon blogeja ja tykkään kirjoittaa paljon koneella. Että mä tykkään niinku blogata paljon. Ja niin, ja sitten niinku silleen, että mä en tajua vaan miksi. Mut mun mielestä se on niin kiva asia vaan niinku blogata ja lukea niinku blogeja, jotka on niinku aktiivisia, ne ei ole niinku liian aktiivisia. Että niinku esimerkiksi lukijat, ne pystyis lukemaan niitä kunnolla. Niin, sitä mä niinku tarkoitan tässä. Ja sitten mä tarkoitan top 2 lemmikkien kanssa olemisella sitä, että ihmiset, että ne eläinkokeet, ne pitäis niinku olla niinku loppu. Niinku silleen, että ne pitäis heittää kaatopaikalle kaikki rääkkeet tai niinku silleen. Ja niin, ja silleen mä tarkoitan vaan sitä. Ja sit mä tykkään, että olis enemmän kaikki, jotka rakastaa eläimiä ja tykkää olla niiden kanssa paljon. Tykkää lenkkeillä, tykkää ratsastaa, tykkää niinku silittää ja muuten vaan olla niiden kanssa, hoitaa niitä ja niin. Sitten toi 1, siisteys. En mä tiedä, miksi mä piti laittaa se just 1, mutta se on mun mielestä aika tärkeä asia kyllä. Juu. Ja sit mä tarkoitan sitä, että yleensä aika monella on ollut
esimerkiksi mulla huone on ollut niinku pyörämyrskyn jäljiltä, että pommi olisi pomahtanut siellä, se olisi niinku ihan pöö. Ja tänään mut tuli kauhean siivousvimma ja mä siivosin mun huoneen ja nyt mä tajusin vasta, että kun niinku huone, koti, mikä onkaan, on kondiksessa, mikä sulla onkaan, niin se on kondiksessa, niin se on niinku paljon helpompi löytää kaikki tavarat, kaikki luettavat kirjat, kaikki palautettavat kirjaston kirjat, liidut ja silleen kaikki rakastettavat vanhat pehmolelut ja kaikki. Ja niin sillä mä tarkoitan vaan sitä ja sitten niinku silleen, se on kiva mun mielestä. Ja sitten, ei mulla sit muuta näistä top-jutuista, mutta sitten huomenna mä varmaan teen niinku minä kerron itsestäni postauksen ja sitten mä teen mun piirrospostauksen jostain aiheesta, minkä mä voin piirtää. Ja sitten mä teen hääpostauksen. Juu, mä menen lauantaina häihin, mut mä oon vasta 11-vuotias, mut ei sinne väliin. Noi vaan niinku keksi. Ja sit ylihuomenna mä ajattelin tehdä mun talon postauksen. Tai sit mä voin tehdä se jo huomenna. Mä niinku kerron mun talosta ja niinku silleen, että minkälainen se on ulkopäin ja niin ja silleen, missä mä asun ja niin. Ja sit mä kerron niinku, esittelen mun huoneen, meidän koko muut talon huoneet ja kaikki silleen. Mutta tää postaus taisi olla tässä ja me näemme taas ensi postauksessa. Näkemiin, kaikki rakkaat katsojat.